No niin, hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret. Tällä kertaa mä ajattelin puhua teille tämmöisestä kirjasta 8 Mindful Steps to Happiness, ja tää on tämmönen kuin, tai siis Walking the Buddha's Path, ja tää on taas tämän Bhante Henepola Gunaratanan kirjoittama kirja, tai tää oli äänikirja. Tämä jäbä oli kirjoittanut kans ne 12 kirjaa mindfulnessista, mitkä mä arvostelin tuossa vuoden alussa, kun oli vielä lunta maassa. Niin ne oli hyviä kirjoja kyllä, ne oli hyviä äänikirjoja ja ne löytyy YouTubesta. Tämänkin löysin YouTubesta, mutta voi olla vähän vaikeampi löytää sieltä. Mitä tästä kirjasta voi sanoa, niin tämä oli vähän erilainen käytännössä kuin ne niinku ne kirjat, että tämä käsitteli enemmän buddhalaisuutta niin kuin käytännössä. Tämä käsitteli sitä, että mitä tätä käytännössä voisi niin kuin toteuttaa omassa elämässään. Ja mun mielestä tämän kirjan voisi nimetä silleen, tai tästä samasta aiheesta voisi kirjoittaa semmoisen kirjan, jonka nimi olisi vaikka Creative Buddhist Living. Se olisi saletista bestselleri. Mutta kirjoittakaa, jos haluatte. Mutta se, että mikä tässä kirjassa niin kuin pääasiallisen pointtina oli se, että okei, että Buddha on sanonut jotain, mutta miten me käytännössä meidän omaa elämään tätä voidaan soveltaa. Ja mun mielestä niin kuin Buddhan opetuksessa on se just hyvä juttu, että jos sulla on yhtään omaa aloitteisuutta ja sitten luovuutta, niin tätähän voi soveltaa. Niin kuin tätä voi soveltaa melkein niin kuin äärettömyyksiin asti. Se on hyvä juttu. Jäbä selitti tässä asioita, jotka liittyi sinänsä niin kuin meditaation niin kuin sisäisen kokemuksen kanssa. Mutta tämä niin kuin enemmän puhui siitä, että miten näitä niin kuin meditaatiossa opittuja asioita voitaisiin oppia tuomaan sieltä meditaatiosta niin kuin siihen tavalliseenkin elämään. No mä oon kyllä huomannut tämmöisiä juttuja. Mä oon siis tehnyt tätä meditaatiohommaa jo 4-5 vuotta nytte, niin kuin joka päivä vähintään tunnin verran, yhtään päivää en oo skipannut, niin kuin kuvitelkaa, ja se johtuu siitä, että tää on niin kuin, tää on vaan täydellistä, ja se, että miten tämä just selittää noita jotain sisäisiä tiloja tässä kirjassa, niin ei ole niin syvällistä ja hyvää kuin sitten taas siinä sen aikaisemmissa kirjoissa. Että kuunnelkaa ne, jos te haluatte tietää tästä niin kuin mindfulnessista itsessään jotain. Mutta sitten muuten, niin tämä kirja käsittelee tätä käytännön puolta käytännössä. Tämä käsittelee just niitä sääntöjä, Tämä käsittelee just esimerkiksi sitä, että miten jossain konfliktitilanteessa tulisi toimia. Tässä on muutamia tarinoita, joita tämä kertoo niin kuin omasta elämästään ja sitten näitä niin kuin buddhalaisia tarinoita myös. Ja niin kuin teoksena niin vähän semmoinen, ehkä puuttuu vähän enemmän sellainen niin kuin fokus tai se, että mikä tämän kirjan oikea aihe on. Ja silleen tässä on jonkun verran toistoa niistä toisista kirjoista. Ylipäätänsä mun mielestä tämä ei ole niin välttämättä hyvä teos sinänsä, mutta tietenkin tämä on kirjoitettu tietynlaisesta perspektiivistä kanssa, niin kuin tämän ihmisen oma perspektiivi näihin asioihin. Mutta joka tapauksessa. Mä kuuntelin tämän kirjan, niin kun mä nostin noit painoja weightliftingiin. Ja mä oon huomannut sen yllättävästi, että tämmöiset kirjat, jotka käsittelee just meditaatioa ja näitä kaikkia spirituaalisia juttuja tämmöisiä, niin nämä on just hyviä kuunnella just silloin, kun nostaa painoja. Että välillä mä kuuntelin semmoista niin kuin ultimate self-development, niin kuin success, niin kuin menestymis ja rikastumis ja niin kuin naisten naurattamisjuttuja. Mä kuuntelin välillä sellaisena, en mä nyt kuitenkaan niitä naisten ja naurattamisjuttuja ihan hirveästi kuunnellut, en mä siitä asiasta mitään tiedä, mutta joka tapauksessa niin
tai oon mä kyllä huomannut viime aikoina, että kyllä mä tiedän siitä asiasta aika vitusti, mutta sit, se ei kuitenkaan johtanut mihinkään. Niin jos nyt ei mennä niihin naisten naurattamisjuttuihin, koska ne ei käytännössä niin kuin ollenkaan soveli, että buddhalaisuuteen just liittyen, niin niin mä oon vaan huomannut sen, että tämmöiset kirjat on just hyviä kuunnella silloin, kun just tekee tommoset niinku reenaamista, kun nää ottaa menee siihen semmoiseen tietynlaiseen fokukseen. Kyllä mä aina välin reenaan niinku ihan hiljaisuudessakin ja sekin on ihan hyvä. Sekin on ihan hyvä, mutta aina välin niin on kiva niinku vetää sisään jotain informaatiota ja sellaista. Mutta tästä ihmisestä itsessään niin meikä tykkää tosi paljon niinku tän ihmisen siitä niinku tavallaan energiasta, joka näiden sivujen kautta niinku välittyy, ja siitä niinku mielentilasta, joihin näiden niinku sanojen kautta silleen niinku pääsee. Eli tää on semmonen niinku spirituaalinen opettaja, joka niinku auttaa sut menemäänkin siihen tilaan. Et se ei ole vaan silleen, että mä nyt vaan täällä puhun näistä ja sitten sä saat itse mennä sinne. Tää on enemmän sellainen niinku taitavampi tässä jutussa. Et on paljon sellaisia näitä spiritual teachereita, jotka ei osaa tätä tavallaan niinku tehdä. Et se on enemmän semmonen, tää juttu mitä mä tästä puhun, niin tää on enemmän semmoista niinku, että mitä gurut käytännössä tekee. Siis gurun tarkoitushan on just se, että sä meet sen luokse, voi olla, että sulla ei ole niinku mitään aikaisempaa kokemusta tästä enlightenment asioista. Ja sitten se saa aikaiseksi sulle jonkun semmoisen niinku omalla jutullaan semmoisen niinku self-realization kokemuksen. Se on se gurun tehtävä. Tietenkin tämä buddhalaisuus niin tai tämä kirja varsinkin, niin en mä tiedä kuinka paljon tämä käsittelee loppujen lopuksi tätä self-realization juttua niinku ihan pelkästään. Tämä on aika semmoinen, se on vähän semmoisia yhteiskunnallisikin niinku aspekteja. Eli voisi ajatella, että tämä on tämän dharman niin tämmöinen niinku ulkopuoli. Niinku silleen. Se, että mitä tämä aiheuttaa tässä meidän maailmassa ja muuta. Mua tämä ei kiinnosta niin paljon, se mun vaan pitää myöntää, mutta se, että tää oli ihan hyvä silti niin kuin kirja sen takia, koska mä tykkään tästä niin kuin autorista muuten. Tän juttu oli kyllä hyvä kuunnella taas. Mulla on muutamia vielä joidenkin tämmöistä vähän sekulaarisempien opettajien kirjoittamia juttuja. Näitä juttuja on kirjoittanut niin monenlaisista, niin kuin, tai näitä juttuja on kirjoitettu niin monenlaisista tavallaan niin kuin lähtökohdista ja näkökulmista nykyään, että mä itse koen, että tämmöisten niin kuin näiden munkkien kirjoittamat jutut niin on niin kuin ollut niitä parhaita. Että semmoisten tyyppien, jotka elää vähän niin kuin siinä silleen, että no, mä nyt opetan sulle tätä juttua, mutta sitten toisaalta mulla on tämmöinen elämä ja sitten niin kuin tälleen. Niin se, näiden jutut on aina ollut vähän siis vesitettyjä tavallaan, mutta aina puuttunut niistä jotain. No joo, mä en oikein tiedä mitä muuta tästä kirjasta voi silleen sanoa. Tää oli tällainen. Eli mä suosittelen, että jos teitä kiinnostaa tämä mindfulness-asia, niin kuunnelkaa ne kirjat, joista mä puhuin niissä aikaisemmissa arvosteluvideoissa. Ne varmaan löytyy YouTubesta aika iisesti, jos vaan laittaa tämän tyypin nimen sinne hakuun ja joku audiobook siihen. Niin ne löytyy sieltä aika iisesti. Ja tää just puhuu tässä just siitä, että miten niinku näitä buddhalaisia opetuksia ei silleen pitäisi myydä. Ja näille ei pitäisi silleen tehdä rahaa. No joo. Ylipäätänsä mun mielestä tää on niin kuin meidän nykymaailman uskonnoista niin kuin lähempänä sitä tolkun uskontoa silleen niin kuin tavallaan, että eniten saletis niin kuin tästä jutusta mä oon saanut hyötyä mun omaa niin kuin, tai niin kuin apua niin kuin mun omaa elämäni niin kuin saralla. Tämä koko buddhalaisuusjuttu on ylipäätänsä ollut meikälle semmoinen
no varmaan yksi tärkeimpiä asioita, mitä mä oikein discoverannut mun elämässä. Ja sit tietyllä tapaa varmasti niinku se... Tuo on hirveästi vaikutus meikään. Joo, eiköhän se ollut siinä tavallaan. Mä en tykkää palata käytännössä tähän. Välillä on sillä ja semmosia kausia, ettei tule näitä teachingeja sille ollenkaan kuunneltua, mut sit toisaalta näissä on aika paljon silleen niinku järkeä. Mä oon mun elämässä niin kuin viime aikoina kanssa jahdannut vähän sellaisia asioita, jotka on vähän ristiriidassa näiden, tai ei nyt välttämättä, vähän ristiriidassa kuitenkin näiden asioiden kanssa. Ja mä oon niin kuin muuttanut tietyllä tapaa mun niin kuin kanssa näkökantoa siihen, että mikä on niin kuin tärkeet. Et mä oon ruvennut arvostamaan niin kuin esim. Terveyttä, niin kuin ihan vaan tämmöistä terveyttä, joka on siis niin kuin sinänsähän se on... Niin kuin Nämä aina puhuu tästä, niin kuin, että miten asiat aina muuttuu ja näin. Mutta sitten mä oon ruvennut sitä enemmän kelaa silleen, että nyt kun sä oot täällä, niin sun on vaan pakko pitää itsestäsi oikeastaan aika hyvää huolta. Niin kuin silleen. Mä oon kokenut, mä yritän tehdä just tämmöistä juttua, jos on tää luovuus ja sitten on tää niin kuin fyysinen puoli ja sitten on tää henkinen puoli, niin nämä olisi viety niin kuin ihan ultimate-tasolle. Niin, mä yritän tehdä jotain tällaista käytännössä. Niin tää on yksi niin kuin osuus tässä meidän projektissa. Mut buddhalaisuudessa on se paras juttu, yksi niistä parhaista jutuista, mitä tässä opetetaan, niin on se niin kuin simplicity, eli se yksinkertaisuus. Mä jonkun luennoin katoin tuosta vihahallinnasta ja sanoin siinä sitä, että et elämä on niinku kompleksia tai niinku monimutkaista. Mä niinku nykyään mun elämä esimerkiksi, mitä mä itse koen mun elämän, niin on hyvin niinku streamlined, hyvin semmoinen niinku että siinä on se juttu, mitä mä just tuossa buddhalaisuudesta tajusin, että hyvä elämä järjestelmänä niin on mahdollisimman tavallaan yksinkertainen. Että tää opettaa sulle sellaisen asian. Ja tämä opettaa sulle semmoisen systemaattisella tasolla, josta sä osaat niinku sit, niinku periaatteessa soveltaa sen, niin kuin mä sanoin, jos sulla on yhtään oma-aloitteisuutta tai luovuutta, niin sä osaat soveltaa sen sun omaa elämää. Et ei elämä ole monimutkaista, niinku siitä vaan tehdään monimutkaista. Mutta se, että miten sä saat niinku avattua ne solmut, mitä sä oot saanut solmittua itsellesi niinku siihen sun elämään, niin se on taas toinen juttu. Eli periaatteessa tälleen mä oon niinku kokenut tän. Tästä on ollut hirveästi hyötyä. Tää on niinku varmasti niinku yksi tärkeimpiä discoveraamisia mun elämässäni ollut, mutta eniten tosiaan tästä buddhalaisuudesta, niin mä oon oppinut varmaan noot niinku... No, kaikenlaisia buddhalaisia opettajia on tullut kuunneltua, mutta varmaan toi Xin Zhen Yang on ollut varmaan se tärkein. Tärkein löytyy YouTubesta ja mä oon arvostellut tänne mun kanavalle hänen kanssa kirjoittaman kirjan niinku valaistumisesta. En lukenut sen kirjan kerran, että voisin lukea sen uudestaan ja puhua sit lisää jossain vaiheessa. Mut joo, tällaista. Eiköhän se ollut siinä. Katsotaan, että jos mä tästä niin kuin löytäisin lisää. Näitä kaikkia luostareita on olemassa, jotka tekee YouTuben kanssa videoita. No, mä oon jonkun verran katsonut viime aikoina tuon Amaravatin luostarin videoita. Buddhist Society of Western Australia on semmonen, josta löytyy paljon videoita. Sitten on jotain YouTubessa näitä. Näitä munkkijäviä, jotka kanssa tekee videoita, niitä on aika paljon ja silleen, niin kuin... Tätä opetusta on paljon, mutta sitten toisaalta tässä on se, että sit kun sä oot kuunnellut näitä niin kuin tyyppejä monta erilaista, niin aika samat jututhan ne selittää. Eli tää ei ole niin kuin sellainen pelkästään, joka mun mielestä niin kuin elämäntyylinä niin kuin olisi... Niin kuin tavallaan
Mitä sitten selittäisi? Tämä ei ole semmoinen, joka elämäntyylinä pelkästään ehkä kuitenkaan niin kuin on sellainen, joka on intellektuaalisesti kovin jännittävä ja muuta. Että ei niin kuin mulle itselleni henkilökohtaisesti pelkästään niin kuin oikein sovi. Mutta mä oon niin kuin soveltanut tätä. Ja tälleen mä suosittelen ylipäätänsä suhtautua uskontoihin. Niitä voi soveltaa silleen niin kuin periaatteessa ikuisuuteen asti. Mutta eiköhän se ole siinä. Kiitos, että katselitte.